FMPT asentanut tälle koneelle. Se löytyy, kun pistää Googleen FMPT, saa paketteina monelle Linuxille. Muita alustoja meillä ei tällä hetkellä ole virallisesti tule. Monta Linux-distribuutiota kyllä. Tuosta käynnistetään, annetaan sille joku tiedosto, niin vaikka on lopistetty alkuinen. Kalulta se käyttää. Nyt sitten, kun lähdetään jotain testiä, tartuttaisi kiinni vaikka tuohon Android-laitteeseen. Katsotaan, noin. Niin mä voisin tuosta valita, että New Android. Ja mitäs tapahtuu? Mä kävin happaamassa mulle tuosta tuommoisen screenshotin heti tuosta emulaattorista. Mulla ei tässä nyt fyysistä Android-laitetta ole kiinni, mutta kun kirjoittaa ADB Shell, että haluaa jonnekin Android-laitteeseen lokkautua sisään, niin se on se laite, mihin tämä FMPT ja Android sitten tarttuu, jos sillä ei sen kummempia parametreja anna. Ja nyt sitten, jos tästä nyt haluaisi jotain näyttää ensi alkuun, niin haluaisin sanoa vaikka, että avataan toi screen lock tuosta. Mä rupean kirjoittamaan tuohon, että swipe bitmap. Sitten tuolla lock.png voisi olla se meidän referenssikuva. Mutta nythän tämä ei tietenkään tiedä, mikä tämä log.png on, joten mä painan täällä, että voisinko valita sen tästä ruudulta, ja se voisi olla vaikka tuo lukkokuva tuossa. Tämän jälkeen tuutikin tässä näyttää, että se on tuommoinen lukkokuva tuossa, ja se on otettu tämän näköisestä screenshotista. Ja vedetään sen vaikka itäänpäin tuosta auki, noin mulla on sinne rivi kirjoitettu, ja annan kursori sinne rivillä, painetaan rahman lain, niin kas kumma siellä tapahtui elämää tuolla Android-laitteessa tai tässä tapauksessa emulaattorissa. Sitten jos tehdään pieni testi, mitä tuossa seuraavassa esityksessäkin tullaan vähän katsomaan, että miten jotain puhelinsoftaa tuossa vaikka testaillaan, niin mä voisin tänne kirjoittaa tämmöisen pienen funktion kuin testcall. Näkyykö tämä teksti muuten? Pannaan tuosta sitä päivitettää toi screenshotti, nyt sieltä haetaan laitteella taas uutta screenshottia. Ja sanotaan tänne, että pitäisi tuommoinen phone.png:tä nyt sitten täpätä. Valitaan se tuosta, että tuon näköinen on phone.png-kuva. Joo, löytyy. Ja sen jälkeen, no ajetaan tuo rivi, niin nähdään, että mitä sitten oikein tapahtuu siinä laitteella. Päädytään tuollaiseen numeronäkymään, joten voitaisiin sanoa tässä, että tuon täyttäyksen jälkeen niin odotellaan semmoista, että tuo 5.png, eli kun lukee tuo numero 5 sieltä, niin tulee ruudulle. Sitten tiedetään, että ollaan kärryillä. Ja nämä funktiot, kaikki funktiot tässä FMPT ja Androidin rajapinnassa palautetaan aina true tai false. False tarkoittaa, että jotain meni pieneen, true tarkoittaa, että jotain ei mennyt pieneen. Niin, mä olen asserpin eteen, mikä sanoo, että Python heittää tuossa kohtaa poikkeuksen assertion errorin, jos wait bitmap palautti false, eli bitmapsia ei sitten tullutkaan näkyy. Ja sen jälkeen voitaisiin tuohon pistää vaikka, että ajetaan nyt vaikka kolme kertaa semmoinen juttu, että painetaan sitä vitoskuvaa.